Noniin, moro kaikille! Tässä videossa niinku me tapetaan toi witheri, että niinku näytetään miten se kannattaa tappaa. Ekana te Niin. kaivatte pitkän matkan niinku alaspäin, tänne. Elias nyt jatkaa tonne hakkaamista tonne eteenpäin. Eikä ala hakkaamaan mitään muuta turhaa. Okei, mulla oli kultaa kyllä, mutta... Niin. Nyt te ekana kaivatte alaspäin todella pitkälle, kunnes te olette esim. Nyt tossa -26 alaspäin. Niin sitten me nyt kaivetaan niinku eteenpäin, että me pystytään lyömään sitä koko ajan, tai ampumaan bovilla. Se tulee olemaan aika vaikea tappaa. Niin mä toivon, että tää toimii, tiedättekö se samalla tavalla kuin Javassa. Tää on nyt Bedrock, mä yleensä itse pelaan Javaa. Mut nyt me kaivetaan aika pitkälle vielä. Ootas, mä katson missä saakka tää. Okei, mä sanoisin, että vielä hetken mainat. Niin sitten me kohta päästään tappaan se. Mä annan tästä vähän Eliakselle lahjoja. Eli turhaa kamaa. Tuolla näköjään luola tässä ihan vieressä. Sitten kun me ollaan hakattu tää, niin voidaan mennä vaikka sinne luolaan. Tai kun me ollaan tapettu toi. Musta tuntuu, että me ollaan nyt valmiita, eli voit se siirtyä. Joo. Itse asiassa hakataan tää kunnes tää... Oottakas hetki hei. Niin nyt, kun me ollaan nyt tässä. Niin nyt me kaivetaan tällainen kolme ja tälleen. Tällainen. Että me voidaan pistää se witheri tähän näin. Niin sitten me pistetään se tonne kauemmas totta kai. Oottakas hetki. Pipi pupu check bro. Niin me nyt tapetaan se tälleen. Sitten me pistetään nää wither skullit tähän näin. Se on tässä Elias. Elias, missä sä oot? Oh, fuck. No. Oh no. Minne se lähti? Oh. Siinä se on. Katsotaan kun se seuraa meitä vähän tänne päin. Tää on oikeesti tosi paha tappaa. Tuppa tänne, hei poika. Näköjään tää menee vähän eri tavalla kuin Javassa. Ammu sitä Elias. Mulle kävi, eiku tossa. Olisi... No niin, tää tulee olemaan tosi vaikea. Mitä sä teet? En mä tiedä. Onko pelottavaa? Mulla on kohta varmaan kakat housussa. Kato, se ei kerää muuhun mitään. Se näköjään oli Ei katois mua. se oli näköjään hetken niinku vaan niinku silleen chillinä. Musta tuntuu me ehkä kyllä hakataan tää. Mun on pakko syödä. Holy shit. Nyt sinä on se voimakkaampi. Mistä lähtien tää on pistänyt näitä tänne? Joo, meidän nyt pakko hetki chillata. Elias kuoli. No niin, teleporttaappas. Nopeasti, hei. Juu. Holy shit. Mitä mistä lähtien tää on niinku laittanut tällaisia luurankoja tänne? Ei, mä menen taas kuole. Kun sä löit mua vahingossa. Niin. Teleporttaa nopea mun luo, okei? Joo. Oikeastaan vaikeet. Tää ei oo mitään helppoa ainakaan. Niinpä. Sinä et oo väärässä. Nyt tää äijä lähti. Mä menin väärään suuntaan. Miksi se tuo alas? La.
Äijä Mitä? näköjään sotuu ihan alhaalla, hei. Tuppa tänne kaveri. Onko? Täällä ei Pelkäs. timantteja tää jätkä. Lystää timanttei! Tää antoi meille 2 timanttia, hei. Naps. Lisää. Jaha! Timanttei! Tää on oikeesti tosi vaikea. Mä en tiennytkään, että tää on oikeesti näin vaikea. No nyt tuppa vähän lähemmäs, hei poika. Tää edellyttää. Tuppa tänne, hei. Poika. Tänne. Tää on mulle ainakin vaikea. Kun mä en näe sinne. Mun soihdutkin. Oh my fuck days. Onks tää? Mulla ei oo paljon enää. Taka. Mun lagii. Mä en oo niinku tehnyt mitään. Joo, meikä. Mun lagii on sikana. Me ollaan nyt tässä hetki ihan rauhassa. Kiilataan kokonaan. Tai yritetään ainakin. Okei, tapetaan vaan. Apua, mulla on 2 sydäntä. 3, 2. Mulle soihtoi. Me ollaan melkein tapettu se, hei. Tai minä. Mulle soihtui, mä en näe siellä. Juu, ei mitään hätää. No niin, tuppa tänne, hei poika. Mä tapoin sen! Let's go! Teleporttaa mut sun luo. Yes. Me saatiin, Ota sinne kattokaa nyt. Mut Javassa sen pitäisi toimia sillä tavalla, että niinku se vaan teleporttaa teidät, tai niinku se alkaa jahtaa teitä siellä maan alla ja sitten teidän pitäisi pystyä tappaan se. Niinku mä oon tottunutkin itekin sillä. Ei kerää noin kaikki kullat tuolta. Mitä mä voisin pystyä siihen, kun... Kuolit se jossain kohtaa. Mut hei, kaikki. Kiitos katselemisesta ja sitten tervetuloa vaan katsomaan sitten meidän seuraavia videoita. Ja Elias on niinku uusi pelaaja, ettei se tiedä paljon tästä pelistä vielä. Mä oon mutta ennen pelannut kyllä tätä, mut se ei oo mä oon pelannut aika kunnolla. huono. Niin. Mut mä oon pelannut tätä aika kauan. Niinku päälle puolet mun elämästä, että vähän selittääkin, että mä oon vähän parempi kuin Elias. Varmaan joku 12 vuotta varmaan pelannut. Itse tai 3 tai 4. Joo. Ja sit mä... Eli kiitos katselemisesta kaikki ja tervetuloa vaan katsomaan meidän uusia videoita.